Hello YouTube! Pitkästä aikaa ja nyt tähän kausi on jo siinä kohtaa. Olemme heinäkuussa puolessa välissä menossa ja on vuoden toisen majorin aika, eli Virossa, Tallinnassa. Ja nyt mä otan teidät mukaan ensimmäiselle kilpailupäivälle. Otan teidät mukaan. Pääst näkemään, että mitä sisältyy siihen ja muutenkin elämää sen ympärillä. Ei oikeastaan muuta. Seuraavaksi teemme näin. Torstai-aamu, elokuvafestivaali-ekapäivä. Nyt vähän ruokaa naamariin ja tehdään aamupalat ja tolleen. Sitten lähdetäänkin jo Pikkylän rataa pääkello 9.30. Mulla on tea time 12.02. Loves this woman. Champion of FPO. Who's the champion of FPO? Täytyy antaa tää Tattarille. Tattarille. Holland Henley. Holland Henley. Eikä se muuten Tattarinen enää nykyään, se on lätti. Se on lätti. MPO. Who won last year? Ricky. Only quick answers only. Ricky. Ben Calloway. Wow. I would say Ben Calloway as well, because he's the DGPT champion! Sitten lämmittely kentälle ja totta kai mä pitää ottaa Kuoksa tähän messiin, kun Kuoksa nykyään näiden My Day daily vlogia ammattilainen. Niin Kukkuluuru. Kukkuluuru. Onko hyvä fiilis tähän päivään? Oikein hyvä fiilis. Lämmin keli ja eilen ainakin heitto kulki, niin miksei tänään kulkisi. Kyllä. Yritetään selviytyä tämän päivän kuumasta helteestä, nesteytetään ja sillä, ettei varsinkaan päässyt ainakaan se yllättämään. Ja yritetään parhaamme tänään. Ei se ole oikeastaan muualta. Kaikki valmiina. Siellä näkyykin. Ykkösväylän kori. Se mut tulee kädi, joka pääsee kuvaamaan muutamaa sitten heiton kierroksen aikaa, niin pääsee näkemään. Kun ei päässyt kuvauskortti ekalle kierrokselle, niin pääsee ainakin näkemään tätä kautta sitten muutamia kisaheittoista sieltä. Mutta nyt lähdetään pistämään kovaa ajoa tsempit meikäläisille ja toivottavasti tulee hyvä skora tänään. Joo. En mä ajatellut ennen kuin tätä päivää, että kun mä alan tämmöstä kuvaamaan, että mä pelaisin heti kättelyyn kauden huonomman kierroksen ylivoimaisesti. Ihan reitingillisesti ja silleen ylipäätään niin kuin heitollisesti. Ja ehkä se onkin tässä tosi outoa ja on silleen aika surullinen ja pettynyt vähän kanssa, koska on ollut semmoista nousukiitoa kuitenkin tää kausi taas semmoinen, tiiäks, niin, että oltaan mennyt tasaisesti ylöspäin ja niin edespäin. Ja niin kun, mä taisin jossain kohtaa mun oma IG-storinkin laittaa, että se hyvän ja huonon ero on tällä hetkellä niin suuri, että heittoja siis. Että just sit kun alkaa tulee niitä huonoja heittoja, niin ne on niin huonoja, että niistä tulee aina niitä bogeja tai tuplia tai ylipäätään ne kostaantuu. Ja varsinkin tämän tyylisen radalla, missä vähän tiukemmat OB:t, vaikka ei edes oo mitenkään älyttömän vaikeita heittoja. Mä koen, että on aika helppo rata loppuviimeen, mutta sit kun se heitto lähtee sinne sivuun ja osuu oksiin ja menee OB:lle, eli sä jo heität sen valmiiksi huono heiton, niin sit totta kai rankasta ja kuuluukin rankasta ja sitä ei pidä ottaa pois. Ja mun mielestä on tosi hyvä tuommoisella radalla, että se on nimenomaan noin. Sit kun heittää huonosti, tulos on toi. Eli meikäläisellä +2 ekalla kierroksella. 9-8-4 reitot tässä kohtaa tulee laskemaan vielä, kun kaikki pelaa tosi hyvin siellä. Nyt ei ole oikein pakokeinoa mitään muut kuin vaan sanoa, että pitää katsoa vaan peiliin itteensä. Ja tässä nyt pyörii niitä klippejä. Mä en ole itekään kerennyt katsoa, että mitä siellä oikein tapahtuu. Niissä mun heitoissa, niissä epäonnistuneissa heitoissa, miltä ne näyttää, koska siellä on ihan varmasti tekniikassa tai ajoituksessa on semmosia virheitä tällä hetkellä, minkä takia se kiekko lipsuu tai lähtee minne sattuu. Niin mä katson niitä tänä illalla tai tänään päivän aikana ja katsellaan sitten, että minkälaista analyysiä sieltä tulee, mutta nyt kävi näin. Harmillisesti tässä kohtaa vuotta 2 viikkoa MM-kilpailuihin, niin ei saisi olla ehkä tämmöisiä ongelmia rystyn kanssa, mitä tänään oli ja on. Mutta ei sillä oikein muut mahda tässä kohtaa, kun ottaa se vastaan ja tehdä paremmin vaan huomenna.
Sitten niin riisiä ja jauhelihaa. Sitten lounas/päivällinen naamaan. Hetken aikaa chilliä. Sitten hetken aikaa chillaa kämpällä, ei nyt saman tien lähteä eteenpäin. Ja sen jälkeen mä tuun selittämään teille tuolla kentällä kohta, että mikä on tällä hetkellä mulla haasteena mun tekniikassa, mistä mä selitin just autossa, että minkä takia todennäköisesti homma sakkas tänään. Ja on ollut semmosia fiiliksiä tämän niin kuin kesäkauden aikana aikaisemminkin jo, että tuntuu vähän oudolta toi heitto ja muutenkin. Niin, kohta nähdään. Mä yritän parhaani mukaan nytten näyttää ja demonstroida. Mikä oli viime talvena semmonen juttu mun tekniikasta, just kun mä puhuin aikaisemmin, että mitä mä yritin työstää ja mihin mä pääsin ja että mihinkä se nyt on tän sitten kesän aikana, kun ei ole kiinnittynyt siihen tarpeeksi huomiota, niin mihinkä se on sitten tavallaan tipahtunut takaisin. Eli viime talvena mä yritin keskittyä siihen, kun kiinnittää huomiota, kun mä heitän tänne päin. Kun mä pidän tätä kättä takana, otan ristiaskeleen, niin sen jälkeen mä en niinku kädellä yritä työntää kättä tänne suoraksi, vaan enemmänkin se tapahtuu hartioilla, että käsi on rentona. Ja sit mulla on enemmän tilaa täällä vetää, että kiekko niinku suoraa linjaa tänne. Ja eikä tavallaan kiire katsomaan, että okei, kun mä heitän, että minne kiekko lähtee. Kun silloin kun sulla on kiire katsoa, että minkä kiekko lähtee, niin sitten saa hatarin rilissä, ainakin miten mä oon niin kokenut se asia. No, mä pääsin viime talvena siihen, että se heitto nimenomaan oli silleen, että ristiaskel taakse ja noin. Mutta nytten, kun mä katsoin nyt tämän päivän niitä kierroksen klippejä, niin mä huomasin sen, että kun mä tuun tänne, tuun, niin käsi pitäisi pysyä tässä koko ajan. Mutta jostain syystä käsi käy täällä jossain, suoristuu täältä ja sitten kun mä lähden vetämään, kiekko vielä nousee ja kun mä heitän, niin lähtee ihan oudosti. Eli toisin sanoen, tämä ei pysy täällä koko ajan tasaisena. Mä suoristan enemmän sen käden taakse. Mä oon hätäinen sen mun heiton kanssa. Ja sitä kautta sitten tapahtuu just kaikki nämä asiat sitten, että se käy täältä jotenkin tänne ja lähtee jotenkin noin. Mä en edes ihan tarkalleen tiedä tavallaan mikä se liikerata siellä kädellä on. Mutta mä tiedän, että mitä mun pitää tehdä toisin, että se pysyy totteen. Ja se on hauska tässä treenikentällä nimenomaan, se pystyy toistamaan monta kertaa. Mutta sitten kun mennään sen kilpailuun, niin se onkin sitten vaikeampaa. Mä yritän nyt näyttää. Ja yritän tehdä se nimenomaan mitä mä nyt selitin teille. Se pitää tehdä. Hyvin pysyy se käsi ulkona. Mun pitää katsoa tosta videolta nyt, että miltä se näyttää. Joo, ne oli ihan hyviä. Eli siihen tuli just toi, että se pysyy käsi tässä alhaalla tonne, mutta ne heitot oli ehkä vähän semmosia myöhäisiä, eli tavallaan kiekot lähti vähän liikaa oikealle, mihinkä askeleet näytti, että mä olisin niinku heittänyt. Ja tääkin on nyt, mä oon pahoillani tästä, että tää on tämmöstä nyt ehkä just vaan omaa niinku mielen avaamista. Mä pääsen niinku ite nyt noihin juurisyihin kiinni, että minkä takia mikäkin joku tapahtuu. Ja yritän parhaani mukaan sen niinku aukasta, mutta voi olla, että jotkut asiat jää vähän ehkä semmoseksi niinku vaan puheen sorinaksi. Mutta tästähän voidaan tehdä jatkossa joskus sitten ihan vaikka kokonaan video siitä, että mistä päästiin mihinkäkin ja näin edespäin. Se olisi ihan hauska mielenkiintoinen tehdä, mutta nyt mä treenaan, yritän saada hyviä toistoja alle ja kuvailen niitä ja yritän saada hyvää fiilistä. Ja noin vaan ois 2 kierrosta Euroopan festivaalia takana ja ei siitä paremmaksi mennyt. Vaikeeta. Tosi vaikeeta. Ihan niinku niinku katkaisi olisi kääntänyt viime viikonlopusta tähän viikonloppuun, että niinku kaikki pois päältä. Saattaa johtua väsymyksestä. Tuntuu, että mä oon mentaalisesti tosi väsynyt tällä hetkellä ja tuntuu myöskin, että fyysisesti on tosi väsynyt tällä hetkellä. Toki kaikilla pelaajilla on samaan aikaan pelannut noin Norjan kisat, niin kaikilla pelaajilla on ihan sama homma. Että mä en ole mikään poikkeustapaus tässä näin, että
jotkut muut pysty tosi hyvin sen kääntämään vielä täksi viikkoa, että homma toimii ja näin edespäin, mutta mä en siihen pystynyt ja kisa sai musta paremman tällä kertaa. Todellakin sai paremman. En ole aikaisemmin tämmöstä niinku pelkästään, tää on melkein käytännön höpöttelyvideo pelkästään. En ole tämmöstä aikaisemmin tehnyt. Mutta samalla mä halusin just ehkä tulla sanoa vielä sen tähän loppuun, että mä oon vähän huomannut ehkä sen, että vähän niinku en nyt sano, että osa musta on hävinnyt, kun mä en oo tänne tehnyt videoita, mutta semmonen niinku joku nimenomaan on puuttunut, kun mä en oo tehnyt näitä videoita. Tai silleen just, että kun mä oon nauttinut tästä niin paljon aikaisemmin ja nyt on ollut jotenkin ajatellut silleen, että jotenkin kelpaa ehkä tubeen tai ei enää niinku kuuluis jollain tapaa tänne. Mutta niin, semmosia fiiliksi mulla on ollut. Jotenkin se, että haluais vaan pelkästään keskittyä pelaamiseen, mutta kun sehän tässä on hauska ollutkin, koska tube on niin myöskin tuonut mulle tosi paljon hyvää. Ja eikä pelkästään se pelaaminen. Niin, tämmöisiä ajatuksia. Huomenna viimeinen kierros. Sanotaan näin, että saa pelata 15 alkierroksen huomenna, että haluaa päästä kutista läpi pelaamaan sunnuntaille. Niin yritetään kaikkea, mutta se jää nähtäväksi sitten, mihinkä se riittää. Mutta tää oli nyt tämmönen vähän lyhkäsempi, tai en tiedä kuinka pitkä tästä oikein tulee. Tämmönen video. Tämmönen rehellinen video. Sanoo vaan, että nyt ei paulut riittänyt tarpeeksi tuohon Viron kisaan. Katse kohti MM:itä. 1,5 viikkoa aikaa saada mies kondikseen jaksamaan. Paina koko kisa lävitte. Ja siihen olotilaan, että niinku, nyt mennään taas. Kiitos kun oot ollut tässä taas mukana ja katsoit tämänkin videon. Toivottavasti nähdään pian. Moi!